Hyvät Järviradion kuuntelijat, nyt meillä on täällä vieraana erittäin mielenkiintoinen vieras, nimittäin Jan Heino, metsäneuvos. Metsähallituksesta olette olleet töissä ja sitten YK:n alaisessa FAOssa 4 vuotta tuolla Roomassa. Mutta teillä on nyt hyvin mielenkiintoinen urakka ollut tässä muutaman vuoden käynnissä. Olette olleet mukana kirjoittamassa kirjaa tai ideoimassa sitä ja tuomassa siihen lähdeaineistoa Paavo Ylivakkurista, joka oli Helsingin yliopiston metsänhoitotiedeprofessori. Ja hänen tavallaan se tausta on äärettömän mielenkiintoinen. Selvisikö teille koskaan, että hän oli sodassa ollut pitkään sotavankina? Kyllä tämä oli aika mystinen kysymys meille. Siis sen verran oli tihkunut, että hän kerran kun oli luennolla suora kysymys osoitettu hänelle, niin hän sanoi, että kyllä olin sotavankina ja kiitos kasvitieteen tuntemukseni säilyin hengissä. Mutta hän ei muuta puhunut, ei opiskelijoille eikä myöskään metsänhoitotieteen laitoksella, joten tällainen salaisuuden verho kyllä oli tämän niin kuin hänen kohtalonsa yllä. Mitenkä teille sitten selvisi tuo, että hän oli ollut sotavankina ja mitä kaikkea hän oli siellä kokenut? No sitten koko laajuudessa se selvisi sillä tavalla, että kerran olin Helsingin yliopiston alumnitilaisuudessa, jossa tapasin erään daamin henkilön, joka myöskin tunsi Ylivakkurin, ja hän sanoi, ja Ylivakkuri oli silloin kuollut 100-vuotiaana, hän sanoi, että Ylivakkuri oli kirjoituttanut muistelmansa tästä sotavankeusajasta ja laittanut ne sinne kansallisarkistoon, mutta sillä ehdolla, että niitä ei saa käyttää ennen kuin hän on kuollut. Ja silloin kun tämän sain kuulla, niin hän oli jo sitten poistunut keskuudestamme. Ja minä riesin tietysti sitten kansallisarkistoon. Mitä sieltä löytyi? Sieltä löytyy 15-sivuinen dokumentti, jonka kuvasin heti ja luin välittömästi paikan päällä ja järkytyin aivan tavattomasti siitä, että mitä hän oli käynyt läpi. Ja jäin ihmettelemään, että miten hän oli säilynyt hengessä ja miten hän oli pystynyt toimimaan semmoisena hyvänä, empaattisena, ammattitaitoisena professorina meille opiskelijoille. Ja ajattelin, että kyllähän tätä pitäisi niin kuin nyt saattaa vähän laajemman piirin luettavaksi tämä hänen tarinansa. Siitä pitkä prosessi alkoi. Niin teillä oli nuo hänen omat muistiinpanonsa, saitteko sitten ne, sanotaanko lähipiiriltä, ystäviltä ja perheenjäseniltä lisätietoa sitten siitä, mitä oli tapahtunut? No sitten tämän jälkeen ajattelin, että pitää tietysti ottaa omaisiin yhteyttä, jotta he olisivat sitten tässä mukana auttamassa tämmöisessä kirjahankkeessa. Ja hänellä on 4 lasta ja Mirja Ylivakkuri sitten tytär oli se, joka heidän tämän suvun edustajana on tässä ollut hyvin avuliaasti mukana tätä kirjahanketta tukemassa. Ja lisäksi sitten piti löytää tietysti myöskin kirjailija. Ja etsimisen jälkeen, ja siinäkin oli yhteyksiä moneen suuntaan, muun muassa eräisiin upseereihin, kenraali Rimpiin ja muihin, niin sitten löytyi Sotaveteraaniliitosta toimittaja Arjela Säkkinen, joka oli sekä osaava että hyvin pystyvä tähän kirjan tekemiseen. Niin kuin mainitsitte, niin saitte lisätietoa sieltä lähiomaisilta. Oliko professori kertonut heille näistä kokemuksista vai oliko se heillekin yllätys? Niin kuin kirjasta käy ilmi, niin kyllä hän oli heille kertonut, mutta ei se ollut ilmeisesti mikään kovin yleinen puheenaihe, että kyllä hän ennen kaikkea halusi palata semmoiseen normaaliin elämään ja jättää nämä erittäin traumaattiset, vaikeat sotavankivuodet taakseen. Joten se ohje myöskin perhepiirissä oli se, että näitä
muistiinpanojakaan ei saanut antaa sitten perhepiirin ulkopuolelle ennen kuin tämä embargo sitten oli päättynyt hänen kuolemansa myötä. Mainitsitte tuossa, että sota-aikana hän itse kirjoitti, että tavallaan hänen henkensä pelasti se, että hän tunsi hyvin luontoa ja sai sitä kautta sitten ehkä sitä ravintoa. Eli tiesi käytännössä sitä, mitä pystyy syömään sieltä luonnosta ja mitä ei. Kyllä, ja sellainen hatara muistikuva luennoilta minulla on myöskin siitä, että hän olisi maininnut, että käenkaalin lisäksi muun muassa kallioimarteen juuret olivat tärkeitä syötäviä. Ja sitten hänen assistenttinsa professori Olli Luukkanen kertoi, että hän oli myöskin maininnut lehmuksen juuri puhjenneista tuoreista lehdistä. Niistä oli paljon syötävää, että tämmöistä kasvitieteen tuntemusta hänellä oli, joka muodostui hyvinkin tärkeäksi sitten alituisen nälän lievittämisessä. Ja nyt tuo kirja, se julkaistaan täällä valtakunnallisilla metsäpäivillä. Kirjan nimi on Pahinta oli kylmyys. Miten se ilmenee noista hänen muistiinpanoistaan? Hän oli kaiken kaikkiaan noin 7 vankileirillä ja niiden välisillä matkoilla, jotka usein saattoi kestää kuukauden, jopa toista kuukautta. Talviaikaan saattoi olla -40 astetta ja vähissä vaatteissa, niin sen ymmärtää, että siellä monet kärsi ja jopa kuoli. Ja tämä oli tietysti järkyttävä ympäristö, tämä junassa kulkeminen, mutta myöskin vankileireillä oli erittäin kylmää monasti talvisaikaan. Me emme ole paljon saaneet näitä lukea sellaisia omakohtaisia kokemuksia, koska tunnetuista syistä ihmiset eivät ole paljon halunneet puhua näistä, niin oliko tässä jotain sellaista, olitte kuitenkin monta vuotta tämän aiheen parissa, niin yllättävää ja järkyttävääkin. No se minusta oli tavanomaista, että ihan tavalliset sodassa mukana olleet, niin eivät ne halunneet hirveästi sitten kertoa jälkikäteen omia kokemuksiaan. Jopa oma isäni, muistan sen, että hän kyllä yleensä ei halunnut meille lapsille kertoa. Ne halusi jättää sen taakseen, että enimmäkseen saimme kuulla silloin, kun naapurin kollega, hänen ystävänsä kävi kylässä ja saattoivat ottaa lasilliseen jotakin hyvää, niin silloin me lapsetkin yritimme kuunnella salaa, kun he kertoivat näistä sotakokemuksistaan. Mutta ennen kaikkea oli kysymys varmasti näillä, niin kuin Paavo Ylivakkurilla, halusta palata normaaliin elämään, työelämään ja perhe-elämään. Ja hän onnistui siinä kyllä sitten loistavasti. Aivan loistavasti, että minä olen haastatellut omia opiskelukavereitani ja heillä on samoja muistikuvia tästä erinomaisesta ammatillisesta opettajasta, joka oli hyvin empaattinen myöskin ja saattoi jopa olla avulias silloin, kun oli ensimmäisen työpaikan haku kyseessä. Hän antoi vinkkejä ja neuvoja siinäkin. Oikein paljon kiitoksia tästä, Jan Heino, ja muistuttaa vielä kerran tuo kirjan nimi, siis Pahinta oli kylmyys. Kiitos. Kiitoksia kovasti.